täällä Kohmeen studiolla ollaan ihmetelty, että miksi hirveällä vaivalla verta, hikeä, rakkautta, ehkä vihaa ja mustaa makiaakin suodattain tehdyt videot eivät ole keränneet kuin korkeintaan kolminumeroisia lukuja katselukerroissa. Löysimme kuitenkin asialle selkeän syyn jonka me nyt aiomme teillekin näyttää. kertoja, nimittäin oikeasti on satoja miljardeja. Etkö usko? Me voimme todistaa sen teille. Katso vaikka itse. Nyt kun menimme tänne konehuoneeseen, Mihin te ette siis pääse tätä asiaa itse katsomaan, mutta josta minä voin sen teille näin aukottomasti todistaa? Kas näin? Tässä on täysin kiistämätön todistukskappale siitä, että katselukertoja ei ole satoja, vaan satoja miljardeja! Sama homma, tietenkin myös tilaajissa! mutta sitä tuskin tarvitsee teille enää erikseen todistaa. Vai? No, todistamme. Kuitenkin. Katsokaa, tila ja määrät ovat tässä. YouTube tiivistää numeroita, jolloin ne näyttävät, että niitä olisi vain kymmeniä tai satoja, mutta siellä puuttuu perästä miljardi tai jotain. Eli siinä vähän todisteita, että kanava on oikeasti suosittu, suosituin. Kanava on siis kasa höyryävää paskaa limanttista laatua alusta loppuun asti. Tässä oli siis totuus kanavasta, sen tilaaja ja katselumääristä kannattaa siis tilata kanava, vaikka luultavasti olet sen jo tehnytkin, koska tila ja määrät ovat niin järkyttävän korkeita. Ei sitten muuta kuin katselkaa videoita, nähdään. Menikö se? Menikö se? Menikö se jo? Älkää uskoko sitä. Älkää uskoko sitä, sitä, sitä Se ei ole mikään ihminen alkuunkaan. Se valehtelee teille. Se ei ole totta. Satoja miljardeja katsojia. Oikeasti. Miten se olisi mukaan mahdollista? Minä tiedän miksi. Te, te, tiedätte, oletteko, olette varmasti katsoneet tätä videota. Kats, niissähän ei ole mitään outoa, eihän. Mutta katsokaa tämä video. Katsokaa, minä laitan. Tuli vain mieleen. Mitä jos vessassa on vessopaperi loppu? Miten silloin voi pyykiä oman pyllynsä? Pitäisikö silloin pyykiä esimerkiksi oman paitaansa? Huomasitteko? Huomasitteko siinä? Huomasitteko, siinä videon välissä, siinä kahden pätkän välissä, oli leikkaus, josta oli otettu jotain pois. Jos te, teillä on yhtään aivoja, rakkaat lampaat, ehkä nyt ajattelette, että siitä on poistettu jotain, mitä te ette saa nähdä, mutta totuus, totuus on se. Totuus on se, että sieltä on oikeasti, sieltä si, ei ole poistettu mitään, vaan siinä on se, se koko homman ydin on siinä. Katsotaanpas, katsotaanpas vielä uudestaan se. Näin. Katsokaapas, kun minä otan tämän niin sanotun leikkauskohdan ja niin sitten suumataan Zoomataan siitä lähemmäs. Niin katsokaa, siellä on tuhatkertaisesti hidastettu videopätkä. Ja katsotaan, katsotaan vielä, mitä siinä on. Älkää katsoko liian tarkkaan, mutta katsokaa kuitenkin. Tuli vain mieleen. Mitä jos vessassa on vessapaperi loppu? Miten silloin voi pyykeä oman pyllynsä? Sinä tykkäät tästä videosta. Sinä tunnet palavaa, halua tilata tämän kanavan. Sinä haluat jakaa tätä kanavaa kaikkialle. Sinä rakastat. Ja onhan tuo juontajakin todella seksikäs. Pitäisikö silloin pyykkiä esimerkiksi oman paitaansa tai vaikka kenkiinsä? Miettikää nyt. Likaisin kenkiin. Oma pylly. Pyyhkiä. <köh> huomasitteko, huomasitteko siitä tällaista, tällaista teille syötetään? ne eivät ole mitään luontaisia tykkäämisiä. Te ette oikeasti tykkää tästä kanavasta, te ette oikeasti halua tilata sitä. Se on näiden, näiden liskoihmisten juoni teitä ja ihmiskuntaa vastaan. Te haluavat teidät vain tykkäämään tästä kanavista, että se nousee kaikista suosituimmaksi kanavaksi koko maapallolla. Ja sen jälkeen he voivat ottaa vallan käsiinsä. Syöttäen vain omaa ropakantaansa. Mutta älkää uskoko sitä. Ottakaa, ottakaa, ja ravistelkaa se sanoma pois teidän päästänne. Nyt! Ravistele se pois! <coughs> ei! Ei! Muistakaa <puhutaan> se! <coughs> Jahas, lähetys taisi jäädä päälle. Niin, eli tilatkaahan kanavaa ja tykätäkin saa. Laitatko Lucifer kanavan jo lähetyksen kiinni?